Moi! Moi! Tänään me halutaan näyttää teille meidän influencer-päivä. Tää on ihan meidän normipäivä. Et kun me eletään tätä vaikuttajaelämää, niin mitä kaikkea siihen kuuluu normi-arkipäivänä? Niin, aika rankka päivä tiedossa, mut seksi on hyvä aloittaa avantouinnilla. Kyllä, mennään siis suoraan avantoon. Let's go! Seksi on hyvä. Nyt seuraavaksi tehdään aamun affirmaatio. Sinä olet voimakas. Sinä olet kaunis. Sinä olet voimakas. Sinä olet Toista Riku. Sinä olet voimakas. Sinä olet kaunis. Sinä olet voimakas. Ja pystyt mihin vaan. Ja pystyt mihin vaan. Niin. Tästä tuli vähän jotenkin kulttiviba. No tää vähän onkin. No niin Riku, mennään sitten. No niin, seuraavaksi siis avantoon, koska se virkistää mielen, kropan ja ainakin noin 2. Mä teen tän tyyliin ehkä niinku 8 kertaa viikossa. Niin tää ei oo edes niinku yhtään paha. Onko se kamera päällä varmasti? Vitsi, toi oli ihanaa. Ja avannon jälkeen on ihan sikatärkeä niinku lämmitellä silleen isot lihakset. Et vaikka niinku, tiedättekö niinku... Ulkona on -30 astetta pakkasta. Ja aika kova veto. Nyt Riku-bugi. Nonni, ei muuta kuin menoks. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Wow. Toi oli parasta, mitä mä oon koskaan elämässäni tehnyt. Siis toi tunne ton jälkeen. Noin fiilikset. Toi oli niinku oikeesti uskomatonta, että miten toi jotenkin tommonen pieni asia saa mun kropan värisee siihen tahtiin, ettei mitään rajaa. Mulla on niin ihana tunne itsestäni maailmasta, peikistä ja allusta, että mä voisin vaan jakaa mun rakkautta kaikille tässä maailmassa. Niin sen kunniaksi me lähdetään matsalle. Todellakin, mutta ihan oikeesti niinku tällaiset rutiinit ja niinku tällaiset niin tuo niinku ihan eri tavalla sellaista niinku, tiedätkö, struktuuria arkeen, koska se on tosi tärkeetä, että on niinku fiiliksi. Niin mä otan vielä pienen. Ota, mene vähän niinku tohon, niin toi aurinko tulee. Okei, tässäkö? Joo, toi on aika hyvä. Oikeet. Hei vitsi, tää on hyvä. Tulikohan siihen kameraan se, että mä en oikeesti käynyt? Oikeesti matchahan on hirveän hyvä juoma, että siinä on hirveästi terveysvaikutuksia ja muuta. Mitä esimerkiksi siinä? No, suolistolle hyvä. Että tätä me aika paljon niinku juon. Tää on kyllä tämmönen lampaiden juoma, kun tää maistuu. Nonni, on tää kyllä... Jotenkin... Haluatko nostaa vähän sitä kuppia? Niinku, että sä näyt siinä. Jotain tosi hyvä. Yes. Pitää oikeesti arvostaa, koska tärkeet on löytää päivässä näitä hetkiä, kun pysähtyy. Niinpä. Siis sähän sen sanoit, että tätä vois sanoa paremmin. Et ihan oikeesti niinku semmonen niinku... Et on paineita ja niinku silleen niinku... Jotenkin koko ajan semmonen niinku, että yrittää. Niinpä. Niin sit kuitenkin kun tästä lähtee palaveriin tämän jälkeen, niin joo, se on kyllä tosi crazy, miten nykyään some asettaa niin kovat paineet. Mut sit jotenkin haluu ite ehkä niinku tehdä töitä sen eteen, että niinku jengille ei tulis niitä. Kirjoitetaanko matcha noin? Voinko sä laittaa tästä story oikeesti? Voin. Joo, sairas. Mitä sä haluat, että mä teen? Ota pari kuvaa musta. Niinku, no, tää on aika uusi, niin mä haluaisin, että se näkyy, mut mun mielestä on ihan hyvä tää tausta, koska tuossa tulee vähän tuollaista elämänmakua myös.
Haluatko sä nolla femmalla vai ykkösellä? No otetaan molemmilla. Otetaan eka ykkösellä silleen, että näkyy niinku asuki. Joo. Sitten ota pari semmoista videoa, niinku, tiedätkö, että et mä vähän niinku on liikkeessä. Mä otan. Moro. Moikka! Hei! Tässä on nyt vähän käynyt niin, että puoli vuotta sitten oltiin viimeksi kuvaamassa ja nyt me ollaan vihdoin löydetty tänne meidän Pilates-studiolle ja Allu on käynyt koulut ja kaikki, niin haluatko kertoa vähän lisää? Joo, tässä oli tosiaan tää mun pilatesohjaajakoulutus, joka kesti puoli vuotta. Ja sen takia tää video ei ole tullut. Ja sit Rikulla on ollut aika paljon niinku kaikkea omaa, että on ollut töitä ja PR-tapahtumia ja yhteistöitä ja kaikkea tollaista. Mut nyt me ollaan päässyt tänne Go-studioon, Studio-ussiin. Ja ilmaiseksi tietenkin, kun mehän ei tietenkään mistään makseta. Ei todellakaan. Ja tärkeä osa influencerin päivää on pilates ja semmonen niinku urheilumuoto, mihin kaikilla ei välttämättä oo varaa. Onks tää? Mut tänään me tehdään se. Let's go! Ja homman nimihän on se, että laitepilates on niinku menneen talven lumia. Niin me ollaan nyt tänään täällä niinku tämmösen Megaformer-laitteen ääressä. Tää laite treenaa sun syviä lihaksia ja sitten niitä, mitkä näkyy on niinku näkyviä lihaksia myös. Tää on tän laitteen takaosa. Tässä on näitä. Sitten on tää liikkuva osa. Ja sitten on laitteen etuosa ja painoi. Aloitetaan vaikka noilla 2 valkoisella. Okei. Ja miten mun pitää nyt niinku mennä tähän? Tuut niinku tänne takaosaan seisoo. Kädet tohon ykköselle. Ja sit niinku meet lankkuun. Ihan suora sua. Ja sit vaan pysyt siinä vähän aikaa. Ihan rauhassa ylös. Hei. Ei nousta laitteelta vielä. 3, 4, 5. Ja sit käännytään. 1, 2, 3. Mulla ei ole liikkuvuutta. Ja takas. Ja sit mennään. Mä voisin oikeesti melkein olla tää oikea ohjaaja. Sama. Ja sitten vielä. Aika hyvä. Nyt on alkulämpät tehty. Hei, mun on pakko ottaa tässä myös niinku puhelimen klippiin. Niin tärkeää on myös kuvaa vähän täällä tunnilla. No niin, sitten voidaan aloittaa tää jalkaosio. Toinen jalka tonne ton remmin alle. Ja sitten toinen näin. Niinku tonne. Yksi juttu mus on kyllä se, että jengi ei tiedä, että mulla on ihan hemopohkeet. On muuta kyllä mitä helvettiä. Ja sit niinku vedetään tuolla takajalalla tälleen, että se niinku... Kato niinku... Ja fake nyt turpa. Tää on... Siis tää on oikeesti. Sun pitäis kokeilla tätä. Noniin. Hyvä! Jopa. On se. Amazing. Servattiin just. Sitten me niinku tohon, kun tässä on nää viivat, niin me tähän 2. Koko vartalo nousee. Ja pidän niitä koko ajan siellä takana jännityksessä. Ja sit uudestaan. Siis mites mä nyt tohon meen sitten? Tää on hyvä. Tää on nyt oikeesti for legal reasons. Tää on mun oma keksimä liike sitten. Mitä sä makaat?
reeniä. Ja 3. Ei voi tehdä. Et voi aloittaa. Huhhuh. On nää influencerit kyllä kovaa tekoa. Kunnolla kyykkyy. Ja sit nosta sun polvea. Vähän niinku ninja. Hyvä. Allo on ihan kone. Tää on oikeesti jokaiselle teille, uskokaa teidän unelmiin. Influencerin on tosi tärkeää olla aito. Niin tänään me käydään myös läpi mun oma heikkous, eli vatsalihasliikkeet. Hyvä Riku. Vielä. Hei! Mä oon hieno. Nyt saa riittää. Infopäivä alkaa olla siinä. Me ollaan käyty avannossa, me ollaan käyty matsalla, me käytiin pilateksessa. Tällaista on tää arki meillä. Tällaista se vaan on. Ja ei tää oikeesti vittu yhtään tällaista. Ei niin. Ihan oikeesti. Ei me tehdä meidän elämässä mitään ja musta on viime aikoina tuntunut silleen, että musta ei oo tulossa edes mitään. Ja me ollaan 2 saamatonta. Misäs nyt se autokin on? Joo, semmonen juttu kaikille, että tykkää videosta, kommentoi videoon ja jos tulee ainakin 3 tykkäystä, niin me tehdään uusi video. Nyt me aletaan tekee. Vai mitä? Aletaan. Joo, nyt me aletaan. En lupaa. Let's go! Kiitos kaikille, katsoitte videon.